vähän jännittää. Hanska, sun vieres oli tuossa. Ihan sun vieres tuossa. Poi. Sulle yksi vie tuossa. He kattoo sua päin. Tuolla. Ihan sun vieressä. Ihan sun vieressä. Ihan vittu sun vieressä. Se ryömii siihen koko ajan. Nyt se nousi ja... Sait sä sen? Joo. Hyvä. Vittu, se oli ihan sun vieressä. Joo, mäkin yritin ampua tästä sivusta sitä, kun mä näin roppemerkkässä. Joo, ampui toisen. Se makas mun vieressä tossa noin. Joo. Vittu, ihan se, vieressä. Eikö se nousu pystyykin siinä sä ajan? Joo, se nousi pystyyn sitten. Joo. Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään me pelaillaan Hell Let Loose. Tosiaan mä nyt aloittelin tämän pelaamisen ihan vähän aikaa sitten ja tää seuraava matsi, mistä tulee pelikuvaa, niin on käytännössä niinku ensimmäisiä kunnollisia matseja, mitä mä oon pelannut siinä, niinku kokonaisia matseja, että ei kannata ihmetellä, jos on aikamoista sekoilua. Mä otan sinne varmaan jotain onnistumisia matkaan tuolta pelin tuoksinnasta. Varmasti pelannut tietää, että tulee myös paljon epäonnistumisia, varsinkin alkupuolella, kun ei oikein ymmärrä pelistä mitään, mutta tosiaan taistelut käydään Hill 400, eli kukkula 400 paikalla, joka on tunnetaan myös nimellä Castle Hill, ja liittoutuneita on tosin nimen toisen maailmansodan aikaan tälle paikalle. Sieltä se tarjoaa se kukkula siinä niin kattavan näkyvän tuohon myös Hyrtgenin metsään, jossa oli kovat taistelut tosiaan silloin toisen maailmansodan loppupuolella, niin ihan semmosia mielenkiintoisia historiallisia taistelupaikkoja kummatkin, ja itse asiassa Hyrtgenin metsäkin löytyy tästä pelistä, ja se on ihan mielenkiintoinen kenttä varmasti sekin taistella, ja tosiaan isoja taisteluita, 100 pelaajaa vasta niinku yhteensä taistelukentällä ja paljon lääniä, ja yksi osuma tappaa aika monesti, joten virheisiin ei hirveästi varaa. Tuossa pelattiin saksalaisten puolella ja näin, niin ei mitään, mennään pelin pariin ja kahtella, että mitä siitä oikein tuli. Spawnataan sinne Garrison ykköselle vaikka niin. Nyt mä oon vissiin tämän kompaniassa. Joo. Garrison ykköselle. Joo. Jenkit yrittää saada tämän alueen. Joo. Hyvä hukasin. Tässä on ihan vitusti potti. Popula ainakin jossain. Täällä on ollut toi konekiväri, voisi olla ihan hyvä täällä. Pitää suojella, pitää niinku... Venää yhtään, että missä täällä on niinku koukka. Tulee tuolta. Tuolta. Joo, vitullinen sumu vaan. Mä ton merkin tonne. Se näitäkin ampuu äsken jotain. Aha. Mutahti henki, räjähti. En oo vielä laittanut, kun mä melkein tapoin itteni granaatilla. Mä en tiedä, miksi se heittää noita lyhkäisiä heittoja, niin mä en... Mennään hetkeks pohjaa se. Joo, oliko se niin, että sitä ei saanut pitää pohjassa, oliko se niin? Pohjaa pitää painaa. Jaa, okei, okay, no sitten joo. Kyllä tei vissiin väärintä sitten. Onko se täällä jossa? Tuleeko ne sinne? Joo. Väryminen. Mä kattoo täältä taustalinjoilta. Tää saa tuossa. Joo, jostain tuli kutiin. Nää on sieltä suoraan edestä. Mä en kerinyt näitä mistä on. En mä kävi tuli joku... Millä sniperissä oikein... ...haukuttelee sieltä. Yritetään päästä suvelemaan. No. Tulee läpi nyt sitä. Tuohon ainakin tippui yksi. Niin vittu. Kuolin siihen, mä oonkin sun vieressä, niin pulpetin päähän. Okay. Selvä. Ei me keritä suojelmaan ne viisen alueen. Me otetaan niitä vastaan täällä rinteessä sitten. Joo, missä on se?
ei pääse tuosta joen ylitte ainakaan. Niin. Kuka ei niinku näe yhtään taas, mistä ne ampuu. Tää on paha tää sumu tässä. No, se jää vissiin tipahti taas joku äijä. Mistä pitosta sä oikein ampuis? Tuolla. Tulee. Jaha, vittu löysi mut. Sieltä läpi. Pitäisikö mun kumminkin vaihtaa takaisin kieliä? Se ehkä tulisi paremmin tässä kumminkin. Sain vissiin yhden tonne rinteeseen. Tonne tulee sieltä läpi. Eikö se kuollut? Oikea sana. Kuoliko vai eikö? Se tää ei oo mikään helppo mappi. Tää on vaikea mappi tämä. Joo. Tuolla arska. Tuun. No se on oikeastaan ihan sama mikä mappi, niin varmaan... Kurkii siihen pään tuossa alapuolella. Tuossa kohtaa nyt. Mä tiedän näekö se sen, mutta... Joo. No. Ties sainko. Mikäs siellä on maukin tilanne tuu? Onko se hengissä siellä? On, mutta täällä ei niinku... Yhden vissiin sain tohon. Mutta en mä täällä nyt hirveesti näe porukkaa kyllä. Voi tietenkin olla, että se on omaa sokeutta kanssa. Mutta nyt pelkään, että tulee kuokkaa. Täältä ampuu niin perkeästi. Mä en mä kuolla. No täällä on popylää. Tai mitään, koukataan tästä. Mä päästän nyt takalinjoille tässä, niin tullaan niitten selkään. Joo. Kälävän aiheuttamas niille vähän härdelliä. Kyllä. Maakin, jos saat on koko on hyvää paikkaa, niin nyt lähti meinaa. Joo, kyllä täällä on muuta kuin kolme tappua, mä täällä KK nyt ottanut tässä, mutta olisi voinut olla, ottaa enemmänkin, jos olisi ollut vähän paremmissa paikoissa, kun mä huomasin jossain kohdassa, että nouset tähtään siihen kohtaan, mihin pitäisi nousta, kun kyllä. Oli silleen. Ja aika hyvältä tämä tuntuu, kun tämä mounttaa, niin ei tässä hirveästi rekyyliä ole kyllä, pystyy ihan hyvin ampumaan. Se on vaan vaikea saada hyvää paikkaa aina. Niin. Sepä kun ei tämä nyt hirveän nopeasti ammu, täällä pitää vetää maihin ja saada se sitten siihen. Oi, ja sitten nuo KK-miehet, ne on aika usein kiväriruokaa, ne kaikki haluu pois ne pelistä. Niin. Tää äkkiä keskittyy nopeasti vaan suhun. Jos jatketaan suoraan eteenpäin, niin meillä on kaksi jalkaväkeryhmää siinä. Joo. Elikkä... Miten suojata näkyy pian varmaan? Mä katon kiikarilla vähän. Tänne päin. Me ollaan aina maakin Roppenkaan erikoistu näihin sissihäiritöihin. Kyllä. Jotakin. Tää perjantaina oli hieno se koukkaus, mitä kanssa tehtiin. Kyllä, se siis otti hyvin tulosta. Juu. Tai mä menin ja Arska antoi suojatulta ja härnäs niitä, että... Joo. Mä koukkasin ja pääsin selkään. Oi ja kuolema. Josta en tiedä mistä tuli kutti, mutta mä kuolin sen roppe sun taakse. Joo, huomasin. Varmaan sieltä alhaalta tuli. Mun mielestä tuli tuolta sivusta. Mä tulee ryminältä läpi kyllä. Tehdään puolustuslinjat tänne, niin... Sulla pitäis vaan olla niinku bandage ja syringi mun mielestä. Ei pitäis olla muuta niin. Ai, kun tulee. Ei
niin paljon puita, että näin liikarillekaan. Mikäs tuolla? Kyllä mä tos yhden kaverin saan nostettu. Jaha, niillä on Carlsoni. Meidän niinku etelän suuntaan. Niin. Sieltä tulee kans porukkaa niin. Kannattaa varmaan tehdä yksi puolustuslinja sinnekin päin. Mm. Sieltä ne tulee varmaan. Niillä on. Aha, läiskii jo. No, porukkaa kuolee ympärillä. Miten näille voi antaa tuota pannakkeet? En mä tiedä pystyykö sä antaa, mutta sä pystyt hiilaa niitä heti sen jälkeen kun sä oot nostanut ne. Yritetään pitää tää etelän linja, että ne pääsee läpi. Jaa, sinne kuoli heti äijä. Vittua. Melkein veikkaa ne yrittää sieltä läpi. No tulee. Joka suunnasta nousee. Jos pitää ton kaverin nostaa tosta. Tässä saadaan tuo garisoni tuhottu, on tullut. Ne pääsee spawnaa sinne. Thanks mate. Sieltä tuli thanks mate jolta. Kävin nostamassa. Niin tuolla. En mä tiedä näettekö ton merkki mitä laitoin tuo. Koon. Niin siellä on jalkaväkeä tuolla ainakin. Niin. Onko sulla joku hieno suunnitelma vai mennäänkö ihan oman tunnon mukaan? No en mä tiedä. Suoraan sinä alueelle yritetään päästä melkein. Suojelmaan sitä, että ne vie sitä. Niin oli suunnitelma. Joo. Mutta sen takia just pitää varoa siellä merkillä, niin siellä on. Se on hyvä saada nitistettyä ne tuolta sivusta. Nyt. Olisi hyvä laittaa pommitus sinne kyllä, mutta ei, onko meillä supplysia tarpeeksi siihen? No, en mä tiedä, saattais. Se on maakin mieltä pelistä. Kyllä en mä tiedä, siis haastava. Erittäin haastava. Erittäin haastavaa menoa, joo. Suoraan edes kanssa on nähty jalkaväkeä. No hyvä. Tottunut ehkä vähän nopeampi tempoisempiin peleihin. Kyllä mäkin olen pelannut paljon nopeatempoisia, mutta niin kuin tämä tykkää tästä jotenkin. Tässä pystyy just tää taktikointi. Tässä on nyt jossain, onko tässä lähellä kun... Oh. Joo. Kuoli tohon viereen yksi äijä, niin... Tähän katsoo, että saako tän ostettua vai... Se oli vissiin konekivääri ainakin oli. Tai joku... Ampuu, joo. Mä kuolen tähän näin nyt ite. Pakko mennä... Onko se ihan lähellä? Jossain tossa mäen takana. Joo, se on konekivääri. Mä yritin mennä nostaa toi yhtä äijää, niin... Mä otan outpostin tänne, niin... Onks se vielä hengissä vihollinen siinä? On. Kelleen noin hoija. Se toi saa nostettua toi... Nyt se ampuu taas. Saa nostettua se äijä, mitä mä yritin mennä nostaa toi tumppa, mikä nyt olikaan. Ja makaa jossain siihen saatana varmaan. Toi se ees kaukana, kun lämmitys kuuluu. Joo, ei kuule selvästi, kun se ampuu koko ajan. Eikä nyt yhteen miehen voida kuulla saatana tänne. Joo, tuolla näkyy. Tuolla. Mun pitää ladata. Fine. Hyvä. Nyt tuo hidasto ja aina yksi sotti ja täytyy ladata, niin se on vähän. Vittu, yksi ajo mun päälle. Eikö sä vahingossa? No siinä on outposti tuossa. Spawnaa sinne moi. Lisää on. Onko vieläkin? Oh. Oi. No hoidetaan ne pois. Ja on outposti kans tossa jossain. No hoidetaan ne pois päiviltä sitten. Otin siitä. Otanko mä kolme tohon pinoon? Siinä on outposti tossa lähistöllä. Jos... Mikä se sulla on käytössä? Mulla on keveri. Joo. Kyllä enemmän tykkää pelaa vielä Garantil. M1. Ja se on tarkempi kyllä. Hei!
Vittu, kyyti lähti. Ai nyt ne vie aluetta. Lääkintämies siinä mielessä ihan kiva, että täällä voi tuntea itsensä silleen hyödylliseksi siinä, että saa nostettua porukkaa, mutta... Kyllä. Tuolla on vihollinen tuolla aidan takana. Tuolla joo, näin joo. Saitteko? Ei. Yrittää lätkyttää muu. Se on vieressä. Tipahti. Oh, hyvä. Sieltä tulee ihan hyötys kutia. Tos meidän takana vihollisen. Oh. Toi on toinen. Tuon on. Ei vittu, en päässy nostaa sun. Meillä. Ja ne lähtee ryhmästä. Kyllä ne tippuu siitä joku osuu vaan, mutta... Täällähän on melkoinen mummoklubi. Kyllä. Täällä on aina. Aina. Ja kun täällä on näköjään... Tälläkin on karre. Okay. Se vissiin... Otas ne pystykö... Riflemään niin se vitu... Milloin se vitu... Keveeri. Jaa, okay, mä otin vähän support. Muistin, että se on sun supportin. Automatic Riflemani. Joo. Sitten oli jollain muullakin klassilla oli se. Riflemanille saa, kun pelaa leveli. Eiks automaticilla ole toi STG? Tein vielä varuks outpostiin tänne. Lähet sä arka kiertää sinne. Vielä vähän tiedustelemaan. Joo. Kattoo kiikarilla. En ainakaan näe ketään ainakaan. Kierrän itekin vähän tattuun sinne kurkkaamaan sinne. Jaha, nyt ne tulee tuolta. Mille tippuu joku paketti tonne metikköön. Käydä kurkkaamasta. Löytyisikö joku tykin ruokana täältä? Mikä tää on? Vootkin. Voi valita, jos halutaan kikata pois. No, okay. Näin mä jaksa ruveta kikkaamaan ketään täältä. Annoin olla, niin nyt tarvitaan jokainen. Alkaa vyöryminen. Niin tulee, ne on siellä tuolla suunnassa koko ajan. No. Näkyy päitä, kun ne pyörii tuolla. Se onkin yksi kaveri. Tähän. Mutta tossa on se jokinen, ei pääse oikein hyvin koukkaan vasemmalta, että niin pitkälle. Onneksi se joki on siinä. Missähän tää nyt on porukka? Ei vittu, oliko tuolla? Ei mene. Op, nyt on lähellä. Muurin vieressä. Niin siellä alhaalla. No täällä. Tuolla. Voi vittu, ne on siellä muurin takana. Saatana. Tuolta näkyykö? Joo, ihan sai. Tippukaa tuotusta. Hyvä. Onko lisää? Tuolta ne alkaa tulemaan ne sitten. Otin vähän täältä ylhäältä porukkaa. Jokin muutaman kappaleen. Puol menee. Täältä merkki. Oi vittu. Mä vaihdan asemin. Minne toi on tuolla jo? Nähtikö? Ei. Oikea sano.
vissiin sain ton ajan, kun tuli joku saavutus. Olisiko se ollut viiden tapun putki? Varmaan. Onko tässä arska missä tässä on luona? Tuolta ne tekee murtoa. Koitan käydä vähän täältä sniikkailemassa. Joo, tässä oli jossain mun vieressä. Satana. Pyysin pommitusta tuonne koulinin tuolta. Joo, viisi tappoa tuli putkeen tossa äsken. Vähän jäänyt. Arska, sun vieres oli ihan tuossa. Ihan sun vieres tuossa. Poi. Sulle yksi vie tuossa. He kattoo sua päin. Tuolla. Ihan sun vieressä. Ihan sun vieressä. Ihan vittu sun vieressä. Se ryömii siihen koko ajan. Nyt se nousi ja... Sait sä sen? Joo. Hyvä. Vittu, se oli ihan sun vieressä. Joo, mäkin yritin ampua tästä sivusta sitä, kun mä näin roppemerkkässä. Joo, ja ampui toisen. Se makas mun vieressä tossa noin. Joo. Vittu, ihan se, vieressä. Eikö se nousu pystyykin siinä sä ajan? Joo, se nousi pystyyn sitten. Joo. Se yritti perääntyä. Ei vittu, no täällä jo. Ei enää oo. Saatiin pysäytetty. Joo, ne tulee siltoja pitkin tänne takaa, ne tekee. Sidon tota kaveria. Ai vittu, suoran MG. Saatko nostettua sit? Mene maihin, niin sitten saat ehkä nostettua. Joo. Sidon MG ampu. Mä koitan nostaa sit tästä ne ja antaa sulle vähän tästä pandakeekin samalla. Ja kuolema. Oi. Mistäkään vittu se? Selvisit se ite? Selvisin toista sen. Hyvä. Loistavaa. Missähän täällä on se MG-kaveri? Ei oo mitään hajua vielä. Et tappanu uudestaan sua sen sillalle. Ei, mä oon vielä hengistään. Tuolla on. Ja kuoli. Sait sen tapettua? Sain tapettua sen yhden. Siellä varmaan lisääkin. Tai sieltä ne tuleekin. Niin. Tää ainakin ammuttiin tohon. Onks se arska missä se? Junaa koitan pitää. Tulee täältäkin. Joo, pidä tuolta, niin me huolitaan tää puoli. Joo, nyt on ehkä kuollu saatana. Vittu. Perkele. Toista näkyy saada. Tulkaa vaan saatana, niin saatte maistaa lyijyä. 10 minuuttia vielä pitää kestää. Eikö se vittu kuollu sekään? Siihen tuli roppe siihen sillalle joku äijä, jos se pääsi ylittämään on varma. Jaha. No mä katon. Mikä toi auto on, mikä tulee tosta? Onko toi vihollisen auto? Ei, se on meidän. En mä tiedä minne tuu on menossa, mutta... Joo. Otetaan kiikarit taas ja katon. Kunhan niin sumusta, niin enää mitään. Joo, se on vähän huono, kun ei tiennyt. Aina varmaks, et kuoleks sieltä vai ei. Äijäni. Kokeilin vähän tossa, kun tuolla oli yks läiski ainakin. Ainakin loppu ampuminen sen pyhältä tyypiltä. Kyllä se nyt vissiin yhden ainakin sai.
Ei ku. Ei vissiin nyt oikein tullu täältä. Mikä mä en tiedä mikä. Ne vissiin vaihto taktiikkaa. Niin lähtee sitä toisesta suunnasta. Katon kiikarilla tuonne vaan. Ei näy yhtään ketä missä. Joo. Yrittääkö ne sieltä Arskan suunnasta sitten? No sieltä yks luikatti läpi, kun se tappautus. Siinä on kyllä omia aika paljon, mä uskon, että... Tää on tää meidän autokin pitämässä ääntä täällä. Mä en tiedä, mitä tää auto tekee. Mä tuun sinne sun kanssa. Niin. 7.5 minuuttia, jos kestetään niin vielä. Niin voitetaan. Tää. Okay. Tää vaan pitää tää alue loppuun asti. Selvä. Nyt rupee varmaan lähestyy. Siellä on tuolla kulutossa. Kuoli taas. Suottaa kyllä, että se tipahti. Kyllä se tippu vissi. Hyvä. Joo. Sana. Aina ei sata varmaan se näistä ruumista etenä. Tää on tuolla. Välillä tulee ammuttu sitä ruumistakin, kun ei oo ihan varma, että kuoliks. Niin sä ammut. Kaks äijää ainakin. Mun pitää ladata. Onks tää sun merkillä jossain vai? Ja nyt se puskee oikeelta. Tarvii kapuu. Täällä on niin hiljasta. Menikö se tapoit siihen veteeseen? En mä tiedä kuoliko se, mutta... Joo, kuoli. Ainakin se katos siitä. Sitten sen kaveri on vielä. Tuolta... Jossain. Tuolla ylhäällä on yksi. Eikö se mainitone vai mitä se tekee? Mä näin tuolla jossain ylhäällä, mä en tiedä kuoliko sinne. Joo, mäkin näin. Oikeelta on puu. En tiedä mistä, mutta oikeeta on. Sieltä joen suunnasta. Niistä tappusta. Juu, napsahti päälle. Joo, kuoli itekin. Niin vittu. Ei vittu. Spawnataan Garrison ykkösellä tuolla. Onko se nää kauaa kestää? Ei tarttis joo. Ei tarttis, pitää vaan kestää 5 minuuttia vielä. Nää tuossa on outposti lähellä. Oliko se siinä? No en mä tiedä, no... Ei, jos saadaan häädettyä, niin ei ole. Sinne vaan, mutta mä uskon, että me ei keritä. Joo, katsotaan. Ei me keritä varmaan. Sinne vaan kaikki vaan, mutta... Joo, mä otin tosta STG:n käteen nopeasti, jos sillä pääsee äsken. Tonne suuntaan vai? Ei vittu, ne vie sen. Ei saatana. Meillä on tankkiikin tuossa, miksei se tee mitään. Saatana. En mä tiedä, onks se ketään ohjelmus. Ai vittu. Perse. 5-0. Ei mennyt hirveen hyvin. Ei mennyt hirveen hyvin. Mä pääsin puskemaan. Personal statsit. 13 tappoa, 15 kuolemaa. Killstreakki 5. Tappo. Missäs montas mulla oli? Näkyykö täällä mitään nostoja? Monta mä oon nostanut. 128 kutia ammuin näköjään, kun mulla oli se MG, niin siinä tuli ammuttiin vähän ylimääräistä. Milläköhän tota niin levelille tää nostaa mut tästä? No, eka kunnon matsi, niin en mä tiedä ihan ok. Silleen. Vaikka aika pihallahan tossa oli kyllä itse lumiukku, mutta kaikki nousi pikkasen noin, kun mä pelasin vähän kaikilla noin. Medikki nousi kaikista eniten, no siinä tein niitä nostoin, niin se vissiin auttoi.
Nemesis ja onks toi, victimi, niin tarkoittaaks toi, että se on niinku... Ketä sä oot tappanut vissiin, joo. Joo, pari kertaa jonkun. Joku tappoi mut pari kertaa. Se on sama tyyppi. Nemesis ja... Sä oot tappanut kaks kertaa, mä tapoin sen kaks kertaa. Niin, okay, niin. Selvä. Aika jännä. Kiitoksia, että katsoit videon. Pistä lehmees peukkuun, jos tykkäsit, ja tilaa kanava, jos haluat nähdä materiaalia jatkossa. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan, ja moro moro.